Muistan, kun Israelissa olin kerran Genesaretin järven pohjoispuolella kappelissa, jossa ovi oli auki tai sitä ei ollut ollenkaan. Se kappeli sijaitsi siellä pohjoisella rannalla ja luin tuon psalmin 84 kokonaan, jossa puhutaan tuosta kaipauksesta ja miten lintu löytää pesänsä alttarille. Juuri silloin, kun olin tuota tekstiä lukemassa, niin sinne alttarille ihan oikeasti lensi lintu. Kuinka ihanat ovat sinun asuinsiasi, Herra Sebaot. Minun sydämeni kaipaa sinne, löysihän lintunenkin pääskynen pesän sieltä. Ikävä on hyvin yleinen tunne jokaisella. Me tiedämme, mitä merkitsee esimerkiksi koti-ikävä. Henkilö, joka on hetkenkin aikaa ollut esimerkiksi ilman asuntoa, muistaa tunteen, mitä on ikävöidä omaa kotia. Vuosia sitten, kun Neuvostoliitto hajosi ja suomalaiset ryhmät pääsivät Karjalaan. Karjalaan tehtiin tämmöinen kotiseutumatka, jossa oli mukana iso ryhmä karjalaisten jälkeläisiä ja niitä karjalaisia, jotka olivat lapsena menettäneet nuo kotiseutunsa. Tuossa joukossa oli mukana vanha iäkäs mummo, joka menomatkalla oli niin huonossa kunnossa, että kaikki pelkäsivät ja jännittivät, että jaksaako hän sinne kotiseudulle asti. Hän oli aivan hiljaa koko matkan ja kaikki muut jännittivät hänen puolestaan. Mutta sitten kun tuo ryhmä pääsi sinne Karjalaan, sinne vanhaan kotikylään, vanhan kotijärven rannoille, nuo mukana olevat kertoivat, miten tuo vanha mummo oli nähtyään oman kotipihansa, vanhan koulunsa alueen, vanhan järven, missä hän oli uinut. Ja hän oli totaalisesti muuttunut. Ja loppumatkan tuo vanha mummo oli kälkättänyt koko ajan, niin kuin karjalaismummo parhaillaan kälkättää. Miksi? Koska ikävä oli muuttunut näkemiseksi. Ja nyt tuo psalmin 84 kuva linnusta, joka on löytänyt pesän, on hyvin puhutteleva kuva, koska Raamattu puhuu hyvin paljon linnusta, miten lintu lentää, löytää oman pesänsä. Ja tämä kuva on hyvin kaunis myös rohkaisemaan meitä, koska vanhassa testamentissa sanotaan, että nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, mutta ne, jotka Herraa katsovat, he nostavat siipensä kuin kotkat. Ja tuo ajatus kotkan lennosta on hyvin kaunis ajatus, koska kotkahan ei varsinaisesti lennä, vaan se liitää. Mä olen usein Lähi-idän maissa nähnyt, kun kotka on korkealla puun latvassa tai vuoren päällä tai jossakin. Se odottaa höyhenet pörhöten sopivaa tuulta, mutta se ei lähde mihinkä tahansa tuuliin. Se lähtee silloin, kun oikeat tuulet tulevat ja se vain heittäytyy. Miksi? Koska tuuli kantaa. Jotain samaa on tässä Jumalan armossa. Jumalan armo on sitä, että me voimme heittäytyä Jumalan armon varaan. Jumalan armo kantaa meitä samalla tavalla kuin tuuli kantaa kotkaa tai mitä tahansa lintua. Meidän etuoikeus on heittäytyä Jumalan armon varaan, koska tämä armo kantaa. Minulla on tästä henkilökohtainen kokemus, kun aikanaan kävin Itä-Suomessa Oromyllyn leirikeskuksessa, niin ystävä pappini otti minut mukaan läheiselle kalliolle ja hän otti mukaan sellaiset valjaat. Ja hän vei meidät sinun 10 metrin korkeuteen ja laittoi ne valjaat minulle päälle ja narun kiinni siihen puuhun ja sanoi, että laskeudu siitä selkä edellä alaspäin. Ja mä muistan sen tunteen, kun mä en luottanut, että se naru kantaa. Ja mä olin 5 minuuttia paikalla ja mun jalat vapisi. Lopulta mä uskaltauduin alas, mutta se oli epämiellyttävä kokemus, koska mä pidin siitä narusta kiinni koko ajan tällä tavalla. Ja sitten seuraavana syksynä tuo sama ystävä pyysi minut. Me menimme kirkkonumme Evitskuukin metsään ja sieltä löytyi yli 30 metriä korkea tällainen kallio. Ja idea oli sama. Toinen kaveri meni sinne ylös minun kanssani. Minut laitettiin valjaisiin, naru siihen puuhun, joka kestää. Puu kesti, naru kesti, valjaat kesti. Ja minun tehtäväni oli tulla sieltä selkä edellä alaspäin. Ja muistan, kun tämä ystäväni oli siellä alhaalla turvanarun kanssa. Ja sitä turvanarua ei koskaan tarvinnut käyttää, ellei tapahtunut jotakin, että alkoi pyörimään tai jotain vastaavaa, mutta mitään sellaista ei ollut tapahtumassa. Ja muistan, kun olin laskeutumassa sieltä alas, olin puiden yläpuolella ehkä 20-25 metrissä. Muistan sen epämiellyttävän tunteen, kun pidin narusta kiinni.
Ja yhtäkkiä tuo ystävä siellä alhaalla veti turvanarun kiinni, joka tarkoitti, että jäin roikkumaan sinne puun yläpuolelle. Ja muistan, kun huusin hädissäni, mitä tapahtui. Ja muistan, mitä ystäväni sanoi sen jälkeen sieltä alhaalta. Ei mitään, katsele maisemia. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattelevat iankaikkiset käsivarret. Jumalan armo kantaa, kantaa niin kuin lintua, katsele maisemia.